Ja pelittäjän peli päättyy kotijoukkueen Hokin 5-4 jatkoaikavoittoon. Ja meillä on tässä haastateltavana veli Antti Lenonen. Veli Antti, mitkä ovat fiilikset pelin jälkeen? No, voitettu peli tietysti, että se nyt vähän ilahduttaa, mutta pikkusen kuitenkin vituttaa, kun tulivat tasoihin siihen kolmanteen erään. Mutta onneksi kalarattiin voitto, että 2 pistettä on kuitenkin parempi kuin 1. Mitä mieltä sinä olet pakkiparisi pelistä? No ihan hyvin kyllä Huntti pelaa, että pyritään paljon puhumaan välillä englantia, saksaa tai suomea, mutta suhkot hyvin kommunikointi toimii ja ehkä se on vähän roolitus mennyt nyt niin päin, että mä oon siellä omissa ja huutelen ohjeita sitten sinne tuota Huntille hyökkäyspäähän. Jako on ihan ok. Hokilla on tällä hetkellä pieni pakkipula menossa. Miten se vaikuttaa sinun omaan peliisi? No en mä nyt oikeastaan tiedä, vaikuttaako se millään lailla. Että 6 pakkia siellä aina pelaa joka pelissä, että kyllä meillä tähän asti on vaihtoehtoisessa 6 ollut, että niillä aina mennään, ketä siellä on. Ja sitten vielä, joko odotat kovasti pilkkikelejä? No, en mä tiedä kovasti odota, mutta kyllä vähintään sitten, kun on kausi ohi ja mitalikaulassa, niin sitten viimeistään on vähän pilkkikelitkin mielessä. Että kyllä ehkä sinne Kirunan suuntaan pitää sitten rautapilkille lähteä. Et tästä lakista oli kyse, että kenen tää on, niin tää on Kirma Elko, tämmönen sähköfirma, että Pärrest tuffaste el killana from Kiruna el kol. Kiitos. Kiitti. Joo, kiitti. Kiitos. Näetkö tästä kullaa vai?